tytär Krista, mikä on pikkutyttönä aloittanut ratsastusharrastuksensa, ja sitten vaimo Mirja on meillä lisänä. Ja me ollaan nyt sitten vuodesta 1981, kun Krista sai ensimmäisen poninsa, niin ostettu tältä kohtaa semmoinen hehtaarin tontti, ja sitä kautta meidän ratsastustoiminta on lähtenyt niin kuin liikkeelle, ja vuosien myötä sitten se on laajentunut, on tehty tallit ja on tehty ratsastushallit. Vuonna 1986 niin meillä on palkattu ensimmäinen ratsastuksen opettaja, ja siitä saakka meillä on ollut sitten tätä säännöllistä ratsastustoimintaa, ja se on vuosien saatossa sitten aina vaan laajentunut, ja kävijämäärät on lisääntynyt, ja tällä kertaa meillä on sitten jo 2 ratsastuksen opettajia, ja puitteet on tämmöiset. Me olemme tietyllä tavalla jo oikein ylpeitäkin tästä paikasta, että me ollaan saatu ja pystytty luomaan tämmöinen ratsastuspaikka tänne Huittisiin. Eli aamutoimet on sitä, että putsataan hevosten karsinoita. Ja täällä tallillahan meillä on 2 eri siipeä. Tässä on näitä tuntihevosia 15 kappaletta ja tuolla puolella on 9 kappaletta. Ja aamutohinat on tosiaan käynnissä. Lannat viedään pois ja turvetta tuodaan kuivikkeeksi päivittäin. Tosiaan tämmöinen urakointi. Monta teitä tekee nyt tallia tänä aamuna? Sinä ja Ja hevoset on ulkona sen ajan yleensä. Paitsi nyt on sisällä ne, jotka aloittaa seuraavan tai menevät seuraavalle tunnille. Nämä erityisryhmät näyttelee jo aika huomattavaa osaa meidän toiminnasta, että meistä on muodostunut semmoinen osaaja sillä alueella, että nyt esimerkiksi Ratsastusliitto sitten rupeaa ostamaan meiltä näitä palveluita ja rupeaa myöskin meillä järjestämään näitä omia valmennuksiansa kehitysvammaisille. Muuta, että me ollaan päästy siinä tämmöiseen merkittävään asemaan. Osa hevosista on tuolla ylhäällä jo ratsastustunnilla, niin kuin huomattiin, että sinne lähti jo ryhmä maneesille. Niin kuullaan, että hirveän hyvä akustiikka tässä on, kuuluvuus on äärimmäisen hyvä. Me kuultiin hallin toisesta päästä puhelimen soittajan, joka ei ollut kauhean kova. Hello Helen, how are you? Helen on meidän virolainen vammaisratsastaja edustaja ja käy täällä Suomessa kisaamassa 2-3 kertaa vuodessa. Tässä on nyt ratsastajilla uudet ohjelmat. Ne vaihtuu aina aika ajoin. Nyt on ollutkin pitkään se vanha ohjelma. Sä varmaan muistatkin. Mulla on aina se vanha. Ai, sulla on aina se vanha. Joo. Sulla ei vaihdukaan. Okei. Sä olit tämmöinen erityistapaus siinäkin suhteessa. Kun mulla on niin paljon ikää. Joo, aivan. Se on hienoa, että siinä on semmoinen erityisjärjestelmä. Joo, ja tosiaan tämä maneesi on nyt rakennettu sillä ajatuksella, että tätä voidaan tarjota käyttöön myös muille ryhmille kuin vain ratsastajille ja hevosille, eli koira-ihmisille, että tottelevaisuuskoulutusta, miksei agilityäkin tänne, eli tuodaan koiraesteet sisälle ja yritetään pitää toi pinta niin puhtaana ja hyvänä, että voidaan tarjota myös jalkapalloilijoille ja muille sisäpelilajin harrastajille. Sä oot, Mieri, ratsastanut vanhassa maneesissa ja täällä uudessa, niin mikä on sulle semmoinen isoin muutos ollut siinä? Uusi muutos, että pääsi tähän isompaan maneesiin. Niin, ettei tule heti päätyseinät vastaan. Joo. Joo. Ja sitten kun se on sitä semmoista muovia tai kumia ne seinät, niin ei läpätä. Joo. Joo. Ja täällä kuulee hyvin, eikö vaan? Joo. Oletko koskaan voittanut kilpailuita? Ei. Ainakin Huittisen mä oon ainakin voittanut. Amerikassa minä tulin 3. Minä olin voittanut Itävallassa, Kiinassa, täällä Huittisissa. Huittisissa ainakin 3 kertaa. Olen voittanut ja olen hävinnytkin. Meillä järjestetään vuosittain Special Olympics -ratsastuskilpailuja, joukkuemestaruudet ja henkilökohtaiset mestaruudet. Ja tämä Special Olympics-toiminta on kansainvälistä toimintaa. Special Olympics-järjestö on sellainen joskus USA:ssa perustettu kilpailujärjestelmä kehitysvammaisille urheilijoille. Meillä on omat maailmankisat, Euroopan kisat,
pohjoismaiset mestaruuskilpailut ja meidän ratsastajat ovat erittäin hyvin pärjänneet näissä kilpailuissa maailmalla. Kehitysvammaisten kilpailutoiminta on siinä suhteessa erilaista kuin muut vammaisratsastustoiminta kilpailupuolella. Meillä kehitysvammaiset saavat ratsastaa oman taitonsa ja tasonsa mukaan ihan käyntiluokkia, käyntiraviluokkia tai käyntiravilaukkaluokkia. Kun puhutaan tästä paralympiasysteemistä ja muusta vammaiskilparatsastuksesta, niin siellähän on sellaiset tarkat luokitukset, että minkä tasoisessa luokassa itse ratsastat. Special Olympics-ratsastushan on tämmöinen oma juttunsa Suomessa. Eli se on avoin ainoastaan kehitysvammaisille ja se on myös maailmanlaajuinen tämmöinen hyväntekeväisyyssäätiö. Ja meillä on myös omat maailmankisat ja Euroopan kisat ja pohjoismaiset mestaruuskilpailutkin. Meillä oli 2 vuotta sitten täällä Huitissa tämmöinen kansainväliset puitteet täyttävä kilpailu ja siellä oli, oliko siellä nyt Englanti ja Saksa ja mitä maita siellä näitä Euroopan maita kuitenkin osallistujia ja Ruotsista tietysti on sitten aina. Ja sitten nämä meidän ratsastajat lähtee Ateenaan nyt sitten. No silloin me pyritään hankkimaan niitä hevosia kyseiseltä paikalta aina, että mahdollisimman vähän niitä kuljetetaan. Ja se, että miksi ei kilpaile esimerkiksi aina samoilla hevosilla, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että siinä on aina oma haasteensa kilpailla vierassa paikkaa vieraalla hevosella. Siinähän se taidot oikein todella tulee kysymykseen, että kun hallittee sen vieraan paikan ja vieraat hevosetkin, niin se asettaa omat tämmöiset lisäkriteerit sitten näihin suorituksiin. No tässä on niin kuin odotellaan, että kun toi ratsastus aloitetaan, kun siellä oli niin kuuma, että täytyy mennä varjoon. Ja tässä on niin kuin avajaiset. On saatu palkintoja. Tässä on sitten mun äitini ja sitten se semmoinen ihminen, joka me oltiin viikon ennen kilpailuita, asuttiin siellä semmoisessa perheessä. Tässä on amerikkalainen linja-auto. Onko sun mielestä kivaa olla hevosen senässä? On. Mitä hevoset merkitsee sinulle? Ne merkitsee, no niin. Kyllä mä tykkään hevosista ja olen joskus syöttänyt sitä. Semmosia mukavia, taikka minä mä nyt sen selittäisin. Kiva yhdessä olla muiden kanssa ja hevosten kanssa. Ratsastus merkitsee parannusta kaikissa asioissa. Niin kuin hyvä ystävä itselleni ja niiden kanssa on hauska touhuta. Ne ei kerro synkimpiä salaisuuksia kenellekään. Vaikka niin, että en ole ratsastanut ollenkaan. Että... Mitä mieltä olet terapiaratsastuksesta? Se on erittäin hyvä asia, että on terapiaratsastus, koska ne tarvitsee, jotka ei pysty kävelemään tai ei kykene ohjaamaan itse, ne tarvitsee terapiaratsastusta ja se on erittäin hyvä asia siinä. Ne on semmoisia kavereita, että niiden kanssa ei tule viitaa. Jos ei ne mene sinne, sitten vasta se vika on ollut. Jos ei opettaja kuuntele, sitten on ollut furokorvissa. Mitä mieltä olet matkoista? Ne on erittäin mukavia. Niissä oppii tuntemaan eri maan ihmisiä ja niiden kulttuureita. Mitä hevoset merkitsee sinulle? Näitä. Paljon. Joo. Meillähän voi kuka tahansa tulla ratsastamaan. Soittaa minulle tai jollekin meistä Huittisten ratsastuskeskuksessa. Ja sitten me kysymme vähän tietoja. Henkilökohtaisesti, että minkä verran on ratsastanut ja mitä on tavoitteita ja sitten me kutsumme käymään. Ja sen jälkeen me katsomme, että olisiko tämmöinen yksityistunti alussa hyvä vai onko valmis jo tulemaan johonkin ryhmään. Ja sitten tietysti näitä talleja, missä vammaisratsastajat voi harrastaa, on kyllä ympäri Suomeakin.
Eli jos asuu jossain kauempana kuin Huittisissa, niin sitten on mahdollista ottaa yhteyttä sinne oma-alueen ratsastustalleihin ja kysyä näitä samoja asioita sieltä, että mitkä siellä on mahdollisuudet. Mutta kaikki ovat tietysti meille aina tervetulleita vähän kauempaakin. Ja hevonen on siitä ihana taas, jos taas kerran sen mainitsen. Eli se ei katso sitä, onko vammainen tai ei vammainen, että